Camera is recording. Tervetuloa Keparoi YouTube-kanavan katsojat. Tässä on syyskauden ensimmäinen ottelu Hepu Palaa vastaan mennyt. Ottelu päättyi viime minuutin maalilla 2-1 Keparojen voitto, eli historiaa ensimmäiset kutosdivaripisteet on nyt otettu. Tässä meillä on haastattelussa heti pelin jälkeen maalintekijät. Ensimmäisen maalintekijä Valtteri Nikander, toisen maalintekijä Lauri Grünthal, ottelun ratkaisijat. Miten se tapahtui? Sieltä tuli pallo, erittäin hyvä pallo Villeltä tuohon etutolpalle. Mä näin sen, mä liuhuin siihen, se oli etunurkassa. Grünthal, mitäs loppuhuipennus on tällä hetkellä niin kovat fiilikset, että itse muista mitään enää? Oli niin kovat juhlat. No nimenomaan, aikamoinen, tai flipperikenttä, aikamoinen sirkussi maali edessä oli ja jotenkin se sieltä sitten vasemmalla jalalla takanurkkaan meni. Miten jos ylipäätään ajatellaan tätä koko 70 minuuttia, niin kuvailisitteko tätä sanoilla seksifootball vai jotain muuta? Mun mielestä oli aivan jotain muuta. Pääosin semmoista tylsää nysvästä keskialueella, mutta me tehtiin tarvitaan 2 maalia ja voitettiin tää. Ja miltä tuntuu nyt? Helvetin hyvältä. Erittäin jees. Kiitos. Tästä lähdetään Kuortaneelle huomenna 2 joukkojen voimin. Keparo lähtee maakuntamatkalle ja kutosdivari lähtee hyvällä fiiliksellä kohti jatkoa.